No niin, erinomaista tiistai-aamua kaikille. Kiva nähdä, että sali on aika lailla täynnä. Yksi tyhjä penkki näkyy tuolla takana, mutta käytännössä sali on täynnä ja mukava nähdä, että näin paljon vaasalaisia ja Vaasan seudun ihmisiä kiinnostaa tulevaisuus ja yritysten uudistuminen. Tervetuloa minun puolestani tähän tulevaisuusselonteon tilaisuuteen, jonka järjestäjänä valtioneuvosto, Vaasan ammattikorkeakoulu ja Vaasan yliopisto. Mun nimi on Pekka Pesonen, tulen PwC:ltä ja toimin tämän tilaisuuden juontajana. Mutta pidemmittä puheitta mennään itse asiaan ja pyytäisin lavalle tilaisuuden avauspuheenvuoron pitäjän kehitysministeri Heidi Hautala. Tervetuloa. Hyvää huomenta. God morgon. Det är roligt att vara här i Vasa. Idag kommer vi att diskutera Finlands perspektiv från företags synvinkel fram emot 2030. Eli hyvät osanottajat, tänään keskustelemme siitä, minkälainen Suomi on yritysten ja erityisesti ehkä yritysten toimintaympäristön kannalta vuonna 2030. Ja saamme tässä ilmeisesti minun puheenvuoroni jälkeen hieman palautusta vuoteen 1994, jotta näemme, miten aika kuluu ja kuinka meidän kykymme ennakoida tulevaisuutta on itse asiassa erittäin puutteellinen ja vajavainen. Ja tosiaan tässä on nyt kysymyksessä 5. tällainen alueellinen tilaisuus, jossa valtioneuvoston ja eduskunnalle annettavan tulevaisuusselonteon ennakointivaihetta käydään läpi. Ja kuten tähän valittuun menetelmään sopii, niin täällä ei nyt tarjoilla teille valmiita ajatuksia, vaan täällä esitetään kysymyksiä. Kysymys on yhteisestä ideoinnista siitä, että nyt hallitus on todellakin päättänyt koota parhaat ajatukset, ja koska nykyään on täysin mahdollista ottaa prosessiin mukaan huomattava määrä ihmisiä, jotta ne parhaat ideat saadaan mukaan, niin olkoon se tämän keskustelun henki myöskin täällä. Olemme tosiaan siinä selonteon ja tulevaisuuden ennakoimisen ennakointivaiheessa. Ja tarkoitus on sitten, että ensi syksynä hallitus antaisi eduskunnalle tämän selonteon ja eduskunta käy siitä sitten sen tärkeän keskustelun. Tässä ennakointivaiheessa on luotu erilaisia tulevaisuuskuvia ja poimin niistä tähän keskusteluun 2. On puhuttu siitä, että valtioiden ja alueiden kilpailu kiristyy ja on pohdittu, että miten sitten säätely, lainsäädäntö, kaikki yhteiskunnan, valtion, kansainvälisten järjestöjen laatimat säädökset, niin ovatko ne turvaverkko, tuki vai ovatko ne kahle? Ja tässä keskustelussa on tärkeää panna merkille se, että yritykset toimivat jo hyvin paljon valtioiden rajoista riippumatta, myöskin kun ne valitsevat oman säätelyympäristönsä. Voidaan puhua tällaista valtioshoppailusta ja myöskin yrityksillä on paljon tytäryrityksiä sellaisissa paikoissa, jossa ei juurikaan maksella veroja. Virossakin on jo 2000 suomalaista yritystä ja yksi yritysten toimintaympäristöön vaikuttava kysymys on se, että millä tavalla yritykset kantavat vastuuta hyvinvointiyhteiskunnasta, joka kuitenkin on myöskin yritysten toimintaympäristön kannalta hyvin tärkeä. Ja siihen olennaisesti liittyy kysymys veronmaksusta. Saadaanko aikaan kansainvälistä säätelyä, jolla veroparatiiseja suljetaan niin, että valtiot jatkossakin pystyvät takaamaan kansalaisille koulutusta, terveydenhoitoa, sivistystä, puhdasta ympäristöä, jonka uskon tulevaisuudessa olevan myös yritysten tärkeä kilpailutekijä, kun kilpailu työvoimasta kiihtyy, myöskin väestörakenteen kääntyessä vanhusvaltaiseksi. Eläkejärjestelmästä on puhuttu tässä ennakointivaiheessa ryhmätöissä. On todettu, että eläkejärjestelmämme tällä kustannustasolla ja väestörakenteella on ikään kuin valtava pyramidihuijaus, koska uudet maksavat vanhojen kustannuksia, mutta eivät enää itse koe varmuutta saavansa aikanaan vastaavat edut. Ja tämä aivan varmasti vaikuttaa ihmisten mielialaan, yhteiskunnan tulevaisuuden odotuksiin. No toinen tällainen aihe, jonka poimin näistä
ennakointivaiheen ryhmätöiden tulevaisuuskuvista on se, että on nyt selvästi tunnistettu, että eivät ainoastaan suuret yritykset, edes keskisuuret yritykset, vaan jopa aivan paikallisesti toimivat mikroyritykset ovat ne, jotka tulevat antamaan taloudelle potkua. Kuitenkin Suomessa vieläkin haikaillaan yhtä suurta pelastajaa, oli se sitten Kekkonen tai Nokia. Mutta tänään voimme pohtia sitä, että onko tulevaisuus kuitenkin vähintään yhtä paljon, ellei jopa enemmän mikroyrityksissä ja niiden verkostoissa. Ajattelen, että Suomessa on tällaisia aineksia, jotka antaisivat voimaa mikroyrittäjyydelle, ja mainitsen näistä suomalaiset naiset, talkooperinne ja yhteisöllisyys, joka nyt varsinkin sosiaalisen median kautta on noussut aivan uuteen voimaansa sillä tavalla, että ihmiset todella lähtevät yhdessä liikkeelle. Oli sitten kyseessä joku maailmanparantamistavoite tai joku lähiympäristön viihtyisyyteen vaikuttava kysymys, kuten vaikkapa ravintolapäivä, joita on jo useissa kaupungeissa. No, saan tällä hetkellä toimia valtion omistajaohjauksesta vastaavana ministerinä, ja tässä tehtävässä näen hyvin selvästi sen, että suomalainen teollisuus- ja yritysmaailma on vieläkin hyvin paljon tällaisen jälleenrakentamiskauden teollisuuteen perustuva. Ja tarkoitan tällä sitä, että jälleenrakentamiskauteen liittyy perinteinen teollisuus, metalliteollisuus, puunjalostusteollisuus, eräänlainen savupiipputeollisuus, ja globalisaatio kuitenkin asettaa hyvin ankarat haasteet tänä päivänä toimintaympäristönä juuri tälle perinteiselle teollisuudelle, koska sen toimintaedellytykset monella tavalla ovat paremmat. Esimerkiksi vaikkapa paperiteollisuutta ajatellen, niin sellua tuotetaan nykyään moninkertaisesti tehokkaammin Etelä-Amerikassa kuin Suomessa. Sitten korkeintaan Oulussa laitetaan yhteen sitä pohjoista havusellua ja brasilialaista eukalyptussellua ja tehdään siitä sitten erikoispapereita. Eli tällaisia mahdollisuuksia varmaankin on, mutta en epäile sitä, etteikö tämä Suomen perinteisen teollisuuden rakennemuutos entisestään jatkuisi ja jopa kiihtyisi. Yksi mielenkiintoinen trendi tässä on se, että kun olemme ajatelleet, että varmaankin koulutus- ja sivistystason ja elintason myötä paperin kulutus maailmassa kasvaa kasvamistaan. Näin ei enää ole. Esimerkiksi Kiina on sellainen maa, jossa suoraan hypätään paperista elektroniseen viestintään, ja tämän tyyppinen kehitys asettaa kasvavia haasteita sitten suomalaiselle elinkeinoelämälle ja myöskin tietysti Suomelle valtiona, joka on hyvin paljon rakentanut oman elinkeinopolitiikkansa sen perinteisen teollisuuden tukemiseen. Voimme varmasti olla hyvillämme myöskin siitä, että tällaisia trendejä on, koska ICT, uusi tietotekniikka, uusi viestintätekniikka antaa paitsi yhteiskunnille ja ihmisille aivan uudenlaisia mahdollisuuksia osallistaa ja osallistua, niin se myöskin luo mahdollisuuksia sille, että pystymme tuottamaan palveluja ja tuotteita älykkäämmin juuri niihin tarpeisiin, joita kulloinkin on. Vaasa on tietysti aivan erinomainen esimerkki siitä, miten täällä on rakentunut tämä cleantech ja uuden energiateollisuuden klusteri. Se on minusta yksi Suomen elinkeinoelämän parhaimpia näyttöjä, ja olenkin hyvin kiinnostunut täällä vaasalaisilta kuulemaan, minkälaiseen toimintaympäristöön tämä kaikki on ollut mahdollista synnyttää. Olen itsekin käynyt tuulivoimayrityksissä ja taajuusmuuttajayrityksissä ja todennut, kuinka tämä klusteri on nyt muodostumassa myöskin sen teollisuuden alan aivan erinomaiseksi lippulaivaksi, jolle tämä hallitus on päättänyt omistaa aika paljon ajatuksia ja energiaa, eli puhun nyt cleantech-teollisuudesta. Voimme miettiä sitä, minkälaista toimintaympäristöä tällainen kehitys vaatii. Ja tässä yhteydessä on pakko sanoa, että myöskin kehitysministerinä pidän aivan olennaisina niitä mahdollisuuksia, joita suomalaisilla yrityksillä on lähteä tuottamaan palveluja ja tuotteita kehitysmaiden väestön tarpeisiin. ICT-tekniikka on tietysti tästä yksi loistava esimerkki. Eikä siinäkään ole kysymys enää siitä, että vain me viemme jotakin sellaista, mitä maailman köyhät sitten tarvitsevat voidakseen kehittyä. Mainitsen esimerkkinä tästä paradoksista sen, että kun suomalaisen
tutkimuksen ja tuotekehittelyn avulla on Afrikkaan kehitetty sellainen tietokonepeli tai kännykkäpeli paremminkin sanottuna, jonka avulla lapset voivat oppia laskemaan, suorastaan tuntevat houkutusta oppia laskemaan. Niin tämä tuntuu nyt olevan sellainen, joka täytyy tuoda takaisin tänne Suomeen, koska sillä on käyttöä myös meillä täällä. Eli yksi sellainen muutos, minkä kehitysministerinä havaitsen globaaliympäristössä, on se, että tällainen asenne, että me täällä rikkaissa maissa opetamme köyhiä maailman kehitysmaita kehittymään, niin tällainen on myöskin aivan vanhanaikainen ajatus. Ja meidän on lähdettävä hyvin paljon tämmöistä tasavertaisesta suhtautumisesta kaikkiin maailman valtioihin ja ihmisiin, jos haluamme, että suomalainen globaalisti toimiva elinkeinoelämä myöskin siinä pärjää. Mainitsen brändeistä sen verran ajatellessani toimintaympäristöä, että juuri tänään luin lehdestä, että Suomen kohtalon kysymyksiä ja kiviriippoja ovat kaikki ne asiat, jotka näyttävät kuitenkin minun mielestäni ja joidenkin muidenkin mielestä kuuluvan tällaiseen vihreän talouden säätelyympäristöön. Elinkeinoelämän puolelta on mainittu, että Suomea uhkaavat ennen kaikkea yksipuolinen Euroopan unionin ilmastopolitiikka, rahoitusmarkkinavero ja rikkidirektiivi ja pari muuta asiaa. Luulen, että Suomessa pitäisi rohkeammin lähteä pohtimaan sitä, miten me voimme olla mukana vaikuttamassa maailmanlaajuisiin pelisääntöihin sen sijaan, että asetumme tällaisen uhrin asemaan, joita kaikki muut kohtelevat väärin. En nimittäin usko, että suomalainen vientiteollisuus pärjää sellaisen brändin ja sellaisen maakuvan varassa. Sosiaaliturva on asia, joka taatusti tulee muuttumaan, koska puhuttaessa mikroyrittäjyydestä ja pienyrittäjyydestä on väistämättä edessä sellainen tilanne, että yhä useammat ihmiset tulevat elämänsä vaiheissa vuorottelemaan yrittäjinä, ehkäpä palkkatyöntekijöinä, hoitavat lapsia, ehkä vanhuksia, opiskelevat, vaihtavat ammattia, kouluttautuvat ja niin edespäin. Ja silloin nykyisen kaltaiselle puhtaasti palkkatyön mahdollistavalle tai siihen sidotulle sosiaaliturvalle ei oikeastaan enää ole paikkaa. Ainakin 20 vuotta on sosiaalitutkijoiden piirissä puhuttu siitä, että myös sosiaaliturvan pitää muuttua uudenlaisen yrityselämän ja elinkeinoelämän edellyttämällä tavalla, jotta ihmisillä olisi edelleen vakaa pohja elämässään. Ja silloin kaikki tällaiset perustulon kaltaiset mallit ovat käyttökelpoisia, jossa nimenomaan pyritään takaamaan se, että ihmisellä voi olla turva omassa elämässään huolimatta siitä, missä vaiheessa omassa elämässään tai missä elämäntilanteessa hän on. Näillä sanoilla haluaisin avata tämän tilaisuuden ja toivon, että voimme hyvin monipuolisesti tässä oppia valtioneuvoston tulevaisuusselontekoa varten siitä, miten yrittäjyys ja yrittäminen muuttuu tässä vaativassa tilanteessa, jossa globalisaatio ja ehkä myöskin yhteiskunnan monimutkaistuminen on keskeisiä haasteita. Miten johtamisen tulisi reagoida tähän tilanteeseen? Ja täällä sitten meidän taustavoimamme keräävät niitä hyviä ajatuksia, joita päivän mittaan tulee, ja siirrymme varmasti suoraan sitten vuoteen 1994, ellei väärin ymmärrä. Kiitos. Eli siirrytään paneelikeskusteluun ja pyytäisin paneelin puheenjohtajaksi päätoimittaja Kalle Heiskanen Pohjalaisesta. Kalle vetää puhetta ja johtaa paneelia ja pyytää paneelista lavalle. No niin, kiitoksia. Kalle. Olipa tuttu ääni tuossa ensimmäisessä Haka-vinjetissä. Mä olin nimittäin 94 Yleisradion TV-uutisissa ja olipa sellaista aikaa, että toivoisin, että ei samanlaista aikaa tässä maassa kohtaa enää elettäisi. Pyydän lavalle ministeri Hautalan, pääsihteeri Sari Huhtamaan, kaupunginjohtaja Tomas Häyryn. Istukaa ihan, valitkaa siinä järjestyksessä paikkaa, vaan kun satutte tulemaan. Rehtori Tauno Kekäleen, Vaasan ammattikorkeakoulun rehtorin johtaja Heikki Uusitalon ABB:stä ja
professori Jukka Vesalaisen Vaasan yliopistosta. Hyvät herrat ja leidit, olkaa hyvä ja have your seats. Todellakin tuo 94, se oli todella hirvittävä vuosi ja edellinen vuosi oli myös yhtä hirvittävää. Mutta onneksi tuossakin oli sitten positiivinen vire. Vuonna 1994 tapahtui niin, että saatiin tämä Masajars, joka sitten on mennyt huonommin, niin sai noita laivatilauksia ja Nokia sai valtavia tilauksia ja kaikki lähti todella nopeasti. Olihan meillä sitten taustalla tietysti tuo devalvaatio eli D-pilleri. Ihan lyhyesti jokaiselta nopea ennustus, taloudellinen ennustus. Pidättekö lainkaan mahdollisena, että tuon uutispätkän pahimmat visiot vielä voisivat toteutua ennen vuotta 2030? Aloitetaan tästä professori Vesalaisesta. Vesalainen, ole hyvä. Onko mikrofoni päällä? Auttakaapa sieltä. Niin. Ei kuulu ainakaan tuonne mitään. No joo, kyllä se on kuitenkin mahdollista, kuulu tai ei. Valitettavasti riippuu tässä tilanteessa poliittisesta päätöksenteosta ehkä eri tavalla kuin ennen. Nyt tiedetään, että Euroopassa eletään vaikeita aikoja ja aika paljon. Toki riippuu siitä, että minkälaisia päätöksiä onnistutaan tekemään. Hyvä. Ja no niin, ja johtaja Heikki Uusitalo, ABB. Niin, kun kuuntelin tuota äskeisiä uutisia, niin nehän on juuri sellaisia uutisia, mitä me tänä päivänä kuulemme tuolta Etelä-Euroopassa, että periaatteessa tietysti on mahdollista, että Euroopassakin vielä näin käy, mutta itse tietysti kun edustan globaalia suurteollisuutta, niin koen sen kuitenkin sillä tavalla, että kyllä tämä maailma menee niin pikkuhiljaa positiiviseen suuntaan. Että pieniä kupruja varmaan tulee, mutta niin tämä pitkän aikavälin kehitys on positiivinen ja enkä usko, että noin dramaattista tulee meidän Suomessa näin tulee. Rehtori Tauno Kekälä, ole hyvä. Joo, vuoden 1994 asuntolainen korko on 17,5%. Se on varmaan maailmanennätys Suomessa, ei varmaan tule tapahtumaan toista kertaa, mutta niin kuin Hautala sanoi, niin tämä eläkekysymys on kyllä aika ongelmallinen ja nämä sukupolvien väliset erot on niin suuret. Suurin sukupolvi sodan jälkeen 160 000, nyt alle 60 000 tällä hetkellä korkeakouluihin tulossa. Et siitä saa kyllä aika vaikeita yhtälöitä. Ministeri Hautala. No mä uskon, että poliittisten päätöksentekijöiden niin Suomessa kuin Euroopan unionissa pitäisi tällä hetkellä niin hyvin rehellisesti katsoa näitä, mitä nyt on alettu kutsua kestävyysvajeen ongelmiksi. Että kyllä mä näen, että tämä väestön ikääntyminen ja sitten se, että hyvinvointia on rakennettu kestämättömällä valtionvelalla, niin nämä on sellaisia asioita, joihin pitää pystyä puuttumaan, mutta valitettavasti poliittiset päätöksentekijät katsoo ehkä enemmän seuraavia vaaleja kuin vuotta 2030. Ja sitten se, että miten innostava ilmapiiri Suomeen luodaan, se on paljon kiinni siitä, että miten pystytään aktivoimaan kansalaisia. Ja minusta se ei näytä huonolta, että ehkä kansalaiset näyttää sitten lopulta poliitikoille, että miten tulevaisuuteen mennään. Pääsihteeri Huhtama. Joo, eli niin tätä 90-luvun alun lamaa nyt en henkilökohtaisesti muista millään tavalla. On vaikea ajatella, minkälaista tämä elämä silloin on ollut. Olen ollut itse asiassa niin nuori vielä, mutta... Onnellinen ihminen. Joo, kyllä. Niin uskon kyllä, tai pelkään, että näin voi kyllä tulla käymään, kun katsotaan tätä eurokriisiä tällä hetkellä Euroopassa. Tapahtuvia muutoksia varmasti tulee niin, vaikuttamaan tähän, että näin voi kyllä päästä käymään. Ja last but not least, kaupunginjohtaja Häyry. No niin, kiitos. Tässä on Pajatso lähes tyhjennetty. Olen kyllä valitettavasti samaa mieltä kuin muukin paneeli tämän osalta. Näen, että se mitä me tarvitaan kyllä Suomessa ja koko Euroopassa on tavoiteasennan nostamista. Me kärsitään niin yrityselämässä, mutta myös muussa elämässä siitä, että pienestä hyvinvointisairaudesta. Joo, todellakin. Niin, eli ihmiset ovat tässä, panelistitkin ovat jossain määrin epäuskoisia ja varautuneita tulevaisuuden suhteen. Ja siinä mielessä tulevaisuuden ennustaminen, katsominen vuoteen 2030, sehän on siis käytännössä mahdotonta. Ajatellaan esimerkiksi sitä 90-luvun alkua, niin silloin ei kukaan oikein vielä saanut kuvitella, mikä valtava läpimurto esimerkiksi internet tulee olemaan tai muuta vastaavaa. Tai sitä, että
Kiinan talous on siis kasvanut 15-kertaiseksi 90-luvun alusta ja näin päin pois, mutta yritetään kuitenkin, yritetään katsoa tulevaisuuteen ja ihan ennakkoluulottomasti ja estottomasti, mutta lähdetään tästä päivästä, niin miten te arvelette, että yritysten toimintaympäristö tulee muuttumaan? Ja aloitetaan vaikka Heikki Uusitalosta tämä kysymyskierros. Toimiiko tämä? Joo, nyt toimii. Nyt toimii, hienoa. Että mitenkä yritysten toimintaympäristö tulee muuttumaan? Tietysti edustan suurteollisuutta ja globaalia teollisuutta ja sitä kautta se vaikuttaa mun näkemyksiin aika voimakkaasti. Ja tällä Vaasan seudullahan me olemme erinomaisessa tilanteessa siinä suhteessa, että meillä on monia globaaleja yrityksiä ja sillä tavalla ne vaikuttavat tämän alueen kehittymiseen. Mä uskoisin, että me mennään globalisaatiossa tuonne 2.0 vaiheeseen, jossa edelleen tämä Aasia tulee voimakkaasti vahvistumaan, joka tarkoittaa sitä, että myöskin vaasalaista teknologiaa tullaan valmistaa enemmän ja enemmän Vaasassa, tuolla Kaukoidässä. Toinen semmoinen trendi, mikä tässä globalisoituvassa maailmassa edelleen tulee olemaan, eli näiden isoiden alueiden kesken kauppa tulee kasvamaan. Eli kauppaa ei käydä Euroopan ja Aasian välillä, vaan Aasian kesken, aasialaisten maiden ja kehittyvien maiden kesken entistä voimakkaammin. Me uskotaan myöskin, että maailma tulee jakautumaan enemmän tämmöiseen 3 isoon alueeseen, on Amerikat, Eurooppa ja Aasia. Ja näiden välillä raaka-aineiden kuljetus tulee lisääntymään, mutta valmiiden lopputuotteiden, ainakin erityisesti teollisuuden tuotteiden osalta, niin se liikenne tulee pienentymään. Hyvä, kiitoksia. Mä aina keskeytän jossain vaiheessa, koska on todellakin 6 panelistia ja vähän aikaa, että jokainen pääsee, eikä sitten yksi tyhjennä koko pajatsoa, niin kuin tuossa äsken jo epäilys oli. No niin, professori Vesalainen. Niin, mä oon tottunut oman ammattini työni puolesta katsomaan asiaa niin kuin verkottuneen maailman näkökulmasta, ja verkottunut maailma sijoittuu täysin markkinaehtoisen ja tämmöisen hierarkioita hyväksikäyttävän liike-elämän välille. Ja mä näkisin mielelläni ainakin, että maailma muuttuisi myöskin yritysympäristönä verkottuneemmaksi, koska nähdään selvästi tämmöisiä merkittäviä ylikilpailuttamiseen liittyviä ongelmia siellä täällä. Ja toisaalta myöskin tämmöiset isot, liian suuriksi kasvaneet hierarkiat ei ole enää kilpailukykyisiä, niin kuin nyt nähtiin oman lippulaiva-yrityksemme viime vuosien historiasta. Kiitos. Ja sitten pääsihteeri Huhtamaa. Joo, kiitos. Elikkä mä aloin miettiä tätä asiaa ensin kanssa tämän jo mainitsemani eurokriisin kannalta, että suuria muutoksia tulee olemaan yritysten taloudellisessa sekä poliittisessa ympäristössä, sen mukaan mitä Euroopassa tässä nyt tulee tapahtumaan. Mutta tämä nyt varmasti tulee tapahtumaan kuitenkin tässä aika lähitulevaisuudessa, mitä sitten tulemaan pitääkin, että ehkä se ei enää 20 vuoden kuluttua niin hirveän merkityksellistä ole. Niin mä uskoisin, että suurimmat muutokset kuitenkin tulee tässä teknologisessa toimintaympäristössä tapahtumaan. Kuten jo siitä mainitsit 20 vuotta sitten, eihän kukaan osannut meistä kuvitellakaan, millä tavalla käytetään kännyköitä, nettiä tänä päivänä. Niin kyllä mä uskon, että se on niin kuin suurin näistä toimintaympäristöistä, mikä tulee muuttumaan. Ja ministeri Hautala. Ehkä 2 asiaa. Mä uskon, että yritysten niin kuin vastuullisuus ja avoimuus erilaisia sidosryhmiä kohtaan kasvaa koko ajan, ja myös riippuvuus niiden näkemyksistä ja toiveista ja odotuksista. Ja silloin mä uskon, että yritystoiminta muuttuu läpinäkyvämmäksi. Esimerkiksi alihankintaketjuja tullaan tarkastelemaan niin kuin aivan sieltä niin kuin alkulähteiltä loppupalveluun tai tuotteeseen. Ja mä uskon, että tämmöinen niin kuin eettinen yritystoiminta on kasvava trendi. Se vaatii uudenlaista johtajuutta. Mä olen itse tullut siihen tulokseen, että parhaatkaan bisnesaivot ei pärjää tällaisessa maailmassa ihan sellaisenaan, että tarvitaan monenlaisia ihmisiä esimerkiksi yritysten johtoon, hallituksiin, jotka näitä uusia signaaleja poimii. Niitä yritysvastuun elementtejä ja näkökulmia tulee koko ajan lisää. Mä en tiedä, mikä on seuraava. Nyt puhutaan verosuunnittelusta. Sitten tämä globaali säätely. Mä toivon, että Suomi ja Euroopan unioni pystyy vaikuttamaan siihen, että yritysten toimintaympäristö on niin kuin kilpailuolosuhteiltaan yhä niin kuin samankaltaisempi, eli että tämmöinen veroshoppailu ja muu niin kuin jäisi pois, joka rasittaa myös yhteiskuntia. Kiitos, rehtori Kekäle.
Joo, omasta mielestäni se veroshoppailu ei ehkä niinkään ongelma. Mä uskoisin, että sama asia toistuu, kun on Euroopan ja Yhdysvaltojen osalta käynyt, että Kiina, Intia, keskiluokkaistuvat alkavat tuottaa henkilöilleen erilaisia tällaisia etuuksia, eläkepaketteja ja muita. Sen jälkeen sitten protektionistisesti sulkevat rajansa niin, että siellä ei enää voi kovin helposti toimia. Sitä mä vähän pelkään. Pienyritykset tietysti tämä internet tuottaa kaikennäköisiä mahdollisuuksia. Ja kaupunginjohtaja Häyry. Takaapa sinne kapuloita. Kiitos. Mä luulen myös, että tämä rehtori Kekäläinen mainitsema protektionismi, se on yksi varten otettava riski täällä. Itse näen tämän globalisaation kehittymisen, se on nyt jo kehittynyt kilpailuyhteiskunnaksi ja me ollaan siinä kisassa täysin mukana, mutta on ministeri Hautalan mielestä samaa mieltä siitä, että se tulee niin kuin yritystoiminnan kannalta korostamaan nimenomaan sitä yhteisöllisyyttä jatkossa, jossa eletään tavallaan näissä ekosysteemeissä myös yritystoiminnan ja yhteiskunnan välillä. Ja siinä on tavallaan nähtävissä ihan selkeästi niissä menestyvillä alueilla se, että meillä on uusi industrialisointi tulossa Eurooppaan. Toinen asia on ilmastopolitiikan muutos. Tästä on puhunut moneen otteeseen ja näen sen, että nyt me ollaan siinä vaiheessa, että se ihan oikeasti rupeaa vaikuttamaan myös käytännön yritystoimintaan tänä päivänä. Se tulee jatkumaan vielä. Tämä tarkastelujakso on vain 2030 saakka ja se on aika nopeasti täällä. Mä muistan, me saatiin silloin nimittäin ensimmäinen poikamme ja se tuntuu niin kuin eilen. Eli tämä on todella lähellä oleva tulevaisuuden visio. Se, mikä ei ehkä ole tullut, tai se tuli vähän tuossa Uusitalon kommentissa, oli nimenomaan näiden markkinoiden jakoa ja näiden kehittyvien maiden urbanisoitumisen aste tänä päivänä ja elintason nousu niissä keskuksissa, niin se on semmoinen varteenotettava tekijä, johon pitäisi osata meilläkin varautua, koska se tulee muuttamaan maailmanmarkkinoita. Kiitos ja pidä mikrofoni siinä. Aloitetaan seuraava kierros sinusta, mutta todellakin ilmastonmuutos, jokainenhan täällä Pohjanmaalla näkee, että jos tuo sama mitä nyt tapahtuu viime päivinä, niin se tulee väistämättä vaikuttamaan ihan siis yritystenkin toimintaan tulevaisuudessa. Kukaan ei tiedä mitä 2030, minkälaisia rankkasateita tälläkin seudulla on. Mutta tuossa jo ministeri Hautala otti esiin tuon Viron mallin. Onko se Viron malli nyt joku sellainen, jota pitää lähteä tavoittelemaan syystä tai toisesta? Ja aloitetaan kierros, mennään läpi ja aloitetaan Häyrystä. Ehkä se on parasta aina, että mennään tälleen vähän järjestyksessä, ettei tarvitse sitä mikrofonia heitellä ympäri lavaa. Kiitos. Mä luulen, että Viron mallia sinänsä ei voidaan suoraan kopioida. Meidän pitää varmaan tarkastella, mikä olisi se meidän oma malli, Suomen oma malli tässä kilpailuyhteiskunnassa, ja itse näen siihen kahta suurta. Mutta onko siellä Virossa jotakin, mitä voitaisiin ottaa, kopioida? Kyllä varmaan voidaan kopioida, ja esimerkiksi ICT:n puolella nähtiin, että siellä tehtiin jättiharppaus, mutta heidän lähtöedellytyksensä oli ihan erilaiset. He aloittivat puhtaalta pöydältä, mutta näen sen, että kyllä meilläkin pitäisi olla uskallusta siivota myös sitä pöytää ja tyhjentää sitä välillä. Että me ollaan vähän liian varovaisia sen suhteen Suomessa ja on sitä mieltä, että siinä tehtiin isoja saavutuksia, mutta niistä edellytyksistä, mitä heillä oli. Sari Huhtamaa. Joo, no nyt on melkein pakko tunnustaa, että tämä malli ei ole juurikaan millään tavoin tuttu, että en ihan hirveästi uskalla lähteä ottamaan kantaa tähän. Mutta niin totta kai kaikesta pystyy aina poimimaan ne parhaimmat puolet ja jotakin ottamaan sieltä käyttöönsä. Mut tulee ihan väistämättä mieleen, että silloin kun Viro oli liittymässä Euroopan unioniin, eikö niin noin vuonna 2000, niin silloinhan SAK pelotteli suomalaiset hengiltä, että tänne tulee suurin piirtein enemmän virolaisia kuin Virossa oli niin kuin työllistä työvoimaa. Ja muistan, kuinka Viron suurlähettiläs niin kuin tyynnytteli tätä uhkakuvaa. Nyt sitten 2000 yritystä toimii Virossa, mutta mä ajattelisin näin, että Viro niin kuin yhteiskuntana ja valtiona kuitenkin lähenee Pohjoismaita siinä, että on sellainen näkemys siitä, että valtiolla on tiettyjä velvollisuuksia ja tehtäviä myös kansalaisia ja huono-osaisia ihmisiä kohtaan, ja että yhteiskunta valtio tuottaa palveluja. Me niin kuin tavallaan luulen, että tämä lähentyminen tulee olemaan niin päin. Ja sitten mä toivon, että yhdessä Euroopan unionissa pystytään ajamaan tämmöisiä yritysten sijoittautumiseen vaikuttavia minimiverokantoja, esimerkiksi yritysveroon, jolloin se niin kuin epäreilu kilpailu jäisi siitä pois. Ilouutinen oli se, että Viron hallitus on nyt päättänyt ottaa tämän Suomen kammoaman
rahoitusmarkkinaveron käyttöön tai lähteä kehittämään sitä yhdessä muiden halukkaiden maiden kanssa. Niin kuin tämmöisestä asenteesta minä pidän, otetaan se Virosta opiksi. Kekäle ennen kuin vastaat Viroon, niin vastaan myös sitten tähän rahoitusmarkkinaveroon, että haittaisiko se Suomen teollisuuden toimintaa vuoteen 2030 ja eteenpäin katsottuna? Niin, en tiedä haittaisiko se Suomen ison teollisuuden toimintaa, että varmaan tällaiset pörssiin pyrkivät yritykset ja muut vastaavat voisi olla ongelmissa jonkun aikaa, jos pörssi häviäisi Suomesta kokonaan tämän veron kautta. Mutta Virosta ja Suomesta niin varmaan lopullinen malli, johon kaikki lähestyy jossain siinä välimailla. Kiinakin lähestyy sitä mallia, että vähemmän yhteiskunnan tukea ja ilmaisia palveluita kuin Suomessa, mutta enemmän kuin Virossa. Niin, ja Uusitalo. Kommentti Virosta, niin juuri mitä tässä tuli mainittuakin siitä, että Viro on monessa asiassa päässyt lähtemään tyhjältä pöydältä, niin yksi tämmöinen tulevaisuuden trendi on sähköautoilu ja sähköautot, niin siellähän kerralla rakennetaan tämmöinen infrastruktuuri sähköautoja varten, joka kertoo siitä, että siinä yhteiskunnassa voidaan sitten heidän lähtökohdistaan lähtien tehdä tällaisia päätöksiä. Viron teollisuuden näkökulmasta, niin sinnehän siirtyi suurteollisuutta aika paljon Suomesta ja tällä hetkellä, ja on siirtynyt sitten sieltä poiskin osittain. Tällä hetkellä sinne siirtyy meidän PK-sektoria tukevia toimintoja, joka on sinänsä hyvä asia. Pakenevatko ne veroja? Ei ne veroja pakene, ne etsii kustannustehokkuutta. Ja Vesalainen. Sama on tullut mulle näkyviin tämä, että PK-sektorin yritykset on lähteneet siirtymään nyt tuonne Lahden toiselle puolelle ja eivät ne välttämättä veroja pakene, vaan oikeastaan liiketoimintamalliin kuuluu se, että heidän pitää osoittaa toimivansa niin sanotussa low cost maissa, joka tuottaa heille tavallaan niin kuin tietynlaista etua markkinoilla, etenkin alihankintatoiminnan piirissä. Mitä tulee tähän Viron malliin sinänsä, niin minusta ei pidä katsoa niin kuin yksittäisiä tekijöitä, kuten yritysverotusta, vaan mitä tahansa, vaan pitää katsoa niin kuin yhteiskunnan kokonaisuutta, joka tietenkin on tärkeämpi asia. Ja tähän toimintaympäristöön kuuluu tietysti oleellisena se, että minkä ikäisinä suomalaiset vuonna 2030 jäävät keskimäärin eläkkeelle. Ja jatketaan Vesalaisesta taas toiseen suuntaan. Mikä on keskimääräinen eläköitymisikä vuonna 2030? Vähän puun takaa, mutta No näin pitää tullakin. 65. Kiitos. 70. Jos elinikä lähenee 100, niin eläkeikä lähenee 70. Mä sanoisin, että varmaan se todellinen eläkeikä voisi olla siinä vaiheessa 66. Uhtamaa. Mä kanssa toivon sen olevan varmasti lähempänä sitä 70, 20 vuoden päästä olen kuitenkin itse vasta 50 ja toivon todellakin pääseväni tekemään töitä vielä. Ja miten sinä näet tätä eläkekeskustelua? Oletko sinä ja sukupolvesi, oletteko te valmiita maksamaan meille hyviä eläkkeitä nyt tästä sitten 30 vuotta eteenpäin? Kiitos. No, kyllä se varmasti on pakko. Selvä, Äyry. Mä näen, että me mennään lähemmäs sitä Norjan mallia, eli se tulee olemaan 68 ja 70 välillä. Kiitos. Eli selvästi niin lähdetään siitä, että eläkeikä tulee nousemaan ja väistämättä ja 70kin on täysin mahdollista. Mites sitten viime aikojen kova keskustelu on käyty näistä veroparatiiseista? Mitä veroparatiisien suhteen pitää tehdä, jotta sitten vuonna 2030 voimme puhtaalta pöydältä ja avoimin sydämin toteuttaa kaikki. Aloitetaan taas Häyrystä. No nyt tuli kyllä puskan takaa. Niin tuli. Tämä on varmaan semmoinen laajempi keskustelu, hirveän vaikea sanoa näin lyhkäisesti, että mitä siihen pitäisi tehdä. Itse uskon, että siis se kansainvälinen kilpailu tulee kyllä hoitamaan sen asian ja osittain myös se yhteisöllisyys, mistä mä puhuin, joka tulee korostumaan tulevaisuudessa. Tullaan katsomaan niitä lähimarkkinoita, tullaan katsomaan niitä yhteisöjä, jotka siinä syntyy ja niissä, kun se löytyy se yhteisövastuu, se jo tulee niin kuin osittain hoitamaan tämä ongelmatiikka. Kiitos. Mä luulen, että tuo on semmoinen vastaus, johon useimmat voivat tässä tapauksessa tyytyä. Jos on lause lisää, niin anna mennä. Kuitenkin Suomen kannattaa olla hyvin aktiivinen OECD:ssä ja YK:ssa, jossa näistä asioista saadaan aikaan globaalitason sopimuksia. Ja tietysti sitten esimerkki vaikuttaa ja myös samaa mieltä, että tämä yhteisöllisyys tulee pistämään verokarkurit lujille. Hyvä, ja Sari Huhtamäki haluaa kommentoida. Ei. Aha, no nyt tämä Uusitalo.
Vielä tähän näin. Tämmöinen liiketoiminnan etiikka ja sen korostuminen kansainvälisissä yrityksissä kasvaa koko ajan. Minusta se kehitys myöskin edesauttaa sitä, että tällaiset ilmiöt häviää. Ja oliko vielä muilla tähän kommenttia? Ellei, niin mennään eteenpäin. Niin miten yritystoiminta muuttuu? Ja aloitetaan nyt Huhtamaasta sillä tavalla, että minkälaisessa yrityksessä sinä aikana, kun valmistut ja haluaisit sitten tehdä elämänurasi? Mä uskon, että yritystoiminta tulee muuttumaan ainakin sillä tavalla, että tosi moni tämmöinen perinteinen toimisto, konttori tulee häviämään. Ihmiset tekee huomattavasti enemmän etätöitä ihan sen takia, että se nähdään niin kuin kustannustehokkaana ja yritykset tahtoo olla myös ekologisia. Turhaan meidän tarvii lähteä niin kuin ympäri Suomeen tai maailmaan tapaamaan toisiaan kokouksiin. Nämä kaikki voidaan hoitaa nykyään videon kautta. Internet, kaikki tämmöinen varmasti hoitaa nämä. Eikö se ole tylsää? Siis mä olen jo huomannut tässä toimittajan työssä, että monet toimittajat eivät enää halua sillä tavalla tavatakaan ihmisiä, vaan mielellään näppäilevät ja elämä muuttuu koneelämäksi. Kyllä se varmasti niin on, mutta mä uskon, että ihmiset eri tavalla osaa suhtautua siihen 20 vuoden päästä. Se on niin kuin sitä normaalia työntekoa näille ihmisille. Kiitos, Häyry. Kiitos. Mä luulen, että yritystoiminta tulee ehkä muuttumaan enemmän verkostomaiseksi. Tästä on paljon puhuttu aikaisemminkin ja se tulee niin kuin muuttamaan sitä. Me nähdään hirveän vahvasti yritystoimintaa myös institutionaalisena toimintana. Onko se kommandiittiyhtiö, onko se osakeyhtiö. Tällä ei ole niin iso väli tulevaisuudessa, vaan enemmän se, että se tulee olemaan semmoista yhteenliittymien toimintaa, joka muuttuu koko ajan eliömäisesti tarpeiden mukaan, koska siitä tulee se ketteryys siihen yritystoimintaan. Sitten se toinen asia, joka tulee muuttamaan yritystoimintaa, on kyllä, tänä päivänä puhutaan paljon ja mietitään paljon, että miten me saadaan luovia hankintoja tehtyä ja aikaiseksi, mutta mä luulen, että ne luovat rahoitusmallit nimenomaan näihin PPP-hankkeisiin ja niihin yhteenliittymiin, se tulee varmasti kehittymään. Ja sitten Hautala, mutta ensin haluan vastata tuolle Twitter-tyypille tuolla, että kyllä tuo Viro on niin lähellä meitä, vaikuttaa tähän Suomen toimintaympäristöön, että kyllä meidän ei pidä pelkästään impivaarallisesti käpertyä tähän, vaan katsoa vähän laajemmaltikin ympäristöön. Viro onkin. Hautala, ministeri, on hyvä. Anteeksi, nyt ministeri vähän eksyi. Mikä olikaan kysymys? Minnekä ministeri eksyi? Kysymys oli se, että miten yritystoiminta tulee muuttumaan tässä nyt seuraavien 20 vuoden aikana? No, me luulen, että tämä riippuvuus sidosryhmistä kasvaa ja se, niin myöskin ehkä niin kuin yritysten halu ja kyky niin kuin kommunikoida sidosryhmien kanssa on tärkeä. Sitten minusta oli tärkeää, että tuli nämä kumppanuudet, että jos joku mietti, mikä oli PPP, niin me mielellään sanoisin, että se on niin kuin public-private people, että puhutaan yksityisen ja julkisen sektorin toimijoiden kumppanuuksista esimerkiksi yritystoiminnassa, niin siihen minusta täytyy ottaa myös kansalaisyhteiskunta mukaan, että tätä me edistetään kehitysmaissa. Muuten täällä jossain puhuttiin Afrikasta, ei puhuttu Afrikasta, kun puhuttiin näistä mantereista, niin mä väittäisin, että Afrikka tulee olemaan semmoinen kiinnostava toimintaympäristö monille yrityksille vuonna 2030, ja sinne kannattaa lähteä jo nyt, että just nämä kumppanuudet on tärkeitä siellä. Eikö Kiina ole jo vallannut Afrikan? Joo, mutta siellä on tilaa myös suomalaisille. Okei, hienoa. No niin, Kekäle. Joo, 20 vuotta sitten ABBn muuntajayksikkö teki 1000 muuntajaa Vaasassa ja möi niitä sitten pitkin maailmaa. Tällä hetkellä tekevät 100 ja liikevaihto on kuitenkin 5-kertainen, väestö on 1/5 siitä siellä tehtaalla. Että tämmöinen aineettomuus, erikoistuminen, tämän tyyppinen jatkuu isoissa yrityksissä. Uudet isot yritykset näyttää aika paljon jollalta, että heillä on pääoma, heillä on osaamista, heillä on joku malli ja jotain muotoilua asiakaskontaktia ja sitten joku muu tekee ne tuotteet. Ja sitten tietysti tällainen pienten firmojen kirjo on aivan mahdoton, mitä siitä voi sanoa muuta kuin, että todennäköisemmin ne kuitenkin perustuu internettiin ja erikoisosaamiseen kuin kädentaitoon täällä Suomessa. Ja Uusitalo yrittää nyt vastata konkreettisesti, eikä harrasta tyhjää rupattelua, kuten me täällä teemme. Niitä ja Kekällekin on siirtynyt ABBn kirjoille. Niin, anteeksi, mikä oli kysymys? Että miten yritystoiminta muuttuu? Semmoinen valtava trendihän on tämä digitalisoituminen ja tähän luo niitä edellytyksiä niin todelliseen verkottautumiseen, että me ei ehkä osata arvakkaan, että kuinka helppoa se on toimia monikansallisessa ympäristössä ja monikansallisissa tiimeissä. Tämä on mun mielestä semmoinen tosi suuri trendi.
Ja se ei koske pelkästään vain suuria yrityksiä, vaan pienetkin yritykset toimivat yhä enemmän tämmöisissä monimuotoisissa tiimeissä. Ja johtamisen haaste on tietysti, että kuinka sä pystyt johtamaan sitten monikulttuurista ja monikielistä ympäristöä, jota sä et tapaa kovin usein, vaan pidät yhteyttä etänä, eli johdat remotely. Ja niin kuin ihmiset on, ne on koko ajan sitten on käytännössä. Eli meet sä mihinkä tahansa, istut sä lentokentällä tai muualla, niin sä ikään kuin teet töitä. Sitten tähän johtaa siihen, että tämmöinen yksityiselämä ja työelämän välinen kuilu ikään kuin lähestyy toisiaan, joka toisaalta tuo sitten taas lisää vaatimukset, miten työnantaja ja työelämä pystyy tarjoamaan yksilölle kehittymismahdollisuuksia ja siinä työelämässä ja työympäristössä. Ja Jukka Vesalainen. Tylsästi toistan itseäni ja muita. Eli varmaankin tämä verkottumisteema tässä tulee olemaan esillä, mutta että jos puhutaan isommista yrityksistä, niin saattaisi olla näin, että niistä muodostuu enemmän tämmöisiä pienempien autonomisten yksiköiden toimintaympäristöjä, jolloin tämä niin kuin isojen konsernien sisäinenkin verkottuminen on keskeistä niin kuin tulevaisuudessa. Uusitalo jatkaa. Yksi sellainen trendi, joka Suomessa on aika hyvin jo hoidettu ja käynnissä, mutta jos ajatellaan muita maita, niin on vielä alkutekijöissä naisten osuus yrityksissä ja yritysten avainhenkilöinä. Niin, jos otetaan nyt ABB-esimerkkinä eikä viedä jonnekin medioihin, niin sanotaanko naisten osuus avainhenkilöistä oli 2007 noin 7%, niin tällä hetkellä se on 19%, että se tulee valtavasti kasvamaan ja mun mielestä se on semmoinen oikea trendi, joka luo tiettyä oikeaa pohjaa siinä yrityksessä. Kiitos Sari Huhtamaa. Miltä tuo kuulosti tämä, että siis 2030 niin sinulla ei ole työ- eikä vapaa-aikaa, vaan se on suloisessa sekamelskassa kaikki? No se kuulostaa ihan tuntuisella välillä. Tuntuu, että tämä olisi jo tänä päivänä ihan niin kuin täyttä totta työelämässä. Siis olet valmis sellaiseen? Kyllä. Mielenkiintoista. Mutta mistä me nyt saamme jonkun? Tämä on siis niin lattea kysymys kuin voi olla, mutta se pyörii ihmisten päässä koko ajan. Mistä ja miten me saamme jonkun uuden tai uudet Nokiat? Aloitetaan tästä Jukka Vesalaisesta. Ole hyvä. Mun mielestä Suomen ei pidä odottaa Messiasta enää, vaan lähteä liikkeelle siitä, että me ollaan ehkä tämmöinen urheilutermein tämmöinen kasvattajaseura. Eli täällä syntyy toivon mukaan uusia innovatiivisia yrityksiä, kasvaa alkuvaiheen, sen jälkeen joko suuri suomalainen tai suurempi globaali yritys ostaa ne pois ja lähtee kehittämään edelleen. Eli me ei pidä jäädä niin kuin ehkä kiinni tähän kysymykseen, että me saataisiin tänne kasvatettua globaaleja yrityksiä niin kuin Nokia-tyyppisesti, vaan lähteä kasvattaa erityyppisesti. Kiitos. Uusitalo. Mä en usko myöskään siihen, että löytyy tämmöisiä uusia kuruja, yksittäisiä henkilöitä, jotka voivat potkaista käyntiin valtavia liiketoimintoja. Kyllä mä uskon, että se kaikki perustuu meillekin siihen osaamiseen, eli huolehtiminen siitä osaamisesta, se on niin kuin kaiken ajan. Sitten toinen näkökulma on se, että isot yritykset, niin ne on paikasta riippumattomia. Ne tekee siellä, missä on osaamista. Ja silloin suomalaiselle yhteiskunnalle on hirveän tärkeää, että me osaamme pitää ne osaajat tänne ja houkutella tänne lisää osaajia. Sillä tavalla myöskin isot yritykset pitävät tärkeitä toimintoja täällä. Auno Kekäle. Tarina Kaskisesta. Kaskisessa on ollut parikymmentä vuotta yksi iso sellutehdas, joka on työllistänyt koko kaupungin ja kaikki naapuritkin sitä paitsi. Se sellutehdas joutui miettimään, että investoimmeko vai emmekö, päättivät, että eivät investoi, pistivät kiinni ja tänään sitten kaskislaiset poliitikot radiossa miettivät, että pitää varmaan yhdistää johonkin naapurikuntaan. Jos Suomella olisi yksi tämmöinen iso organisaatio, joka pelastaisi meidät, sillä kävisi taas samalla tavalla kuin Nokialle nyt. Sitten kun se lopettaa, niin ollaan peukalla suussa. Parempi, että meillä on 100 keskikertaista firmaa, josta joku voi pudota pois ja uusia tulla tilalle, kuin että meillä olisi yksi iso. Heidi Hautala. Tähän on hirveän helppo yhtyä, että juuri tämä yhteiskunnan ja valtionkin haavoittuvuus näiden jättien kautta globaalissa maailmassa on ihan selvä asia, että ei ole mitään yhtä taikalääkettä, mutta mä luulen kyllä, että fiksu, osaava, koulutettu väestö ja avoimuus maahanmuutolle, erilaisuudelle, se, että hyväksytään toisenlaista, niin se on avain siihen, että ymmärtää tämän hetken maailmaa ja pystyy siinä toimimaan ja myös sitten luomaan työpaikkoja ja yritystoimintaa. Sari Huhtamaa. Joo, tähän kun tietäisi vastauksen, niin varmasti olisi fiksu ihminen. Kyllä mä uskon, että se lähtee tosiaan siitä, että panostetaan nuoriin ja heidän koulutukseen. Otetaan nuoria mukaan päätöksentekoon ja kannustaa heitä tekemään innovaatioita. Ja Häyry.
No tässä tuli jo osittain niitä lääkkeitä ja olen täysin samaa mieltä näiden muiden panelistien Mutta kanssa toistamaan, mutta yksi asia, mikä ei ole ehkä noussut esille, tässä on nimenomaan se tiedon hallinta ja siihen ei ole keskitytty riittävästi tänä päivänä. Se on muuttunut sillä tavalla, että ennen aikaa tieto oli valtaa ja kaikki yrittivät haalia sitä tietoa joka paikasta. Tänä päivänä tietoa on liikaa ja se, joka nyt tänä päivänä osaa suodattaa sen oikean tiedon ja sen tärkeän tiedon ja jakaa se siinä omassa yhteisössä, niin se tulee olemaan se menestyjä tulevaisuudessa. Mä luulen, että tässä on yksi resepti, mihin meidän pitäisi myös keskittyä. Tuo oli loistava pointti ja se viekin meidät tähän viimeiseen osioon. Eli mitä, ja aloitan vastaamaan sieltä, kun sinulla on siellä mikrofoni, että minulla on semmoinen tunne, että Suomen koulutuspolitiikka on siis niin hakusessa tällä hetkellä kuin voi olla. Mä en usko siihen, että pystymme millään tavalla ennakoimaan edes vuoteen 2020 puhuttakaan vuoteen 2030, että miten nuoria ja mihinkälaisiin tehtäviin pitäisi kouluttaa. Toivottavasti olen väärässä, mutta kommentoikaa tätä väitettä. Aloita Häyrä. No mä luulen, että me otetaan jo liikaa haastetta päällemme, jos me yritämme siihen 2030 kouluttaa. Me puhutaan tänä päivänä elinikäisestä oppimisesta ja myöskin se koulutuspuoli pitää muuttua sen tilanteen mukaan. Mutta olen samaa mieltä siitä, että tänä päivänä se koulutuspolitiikka ei toimi. Eli meidän pitäisi nyt jo paremmin pystyä kuuntelemaan, minkälaista työvoimaa elinkeinoelämä tarvitsee ja sen mukaan toimia. Mutta tänä päivänä puhutaan sitten erilaisista kiintiöistä ja opetussuunnitelmista ja muista, jotka eivät ole kytköksissä nimenomaan elinkeinoelämän tarpeisiin. Ja tähän toivon mukaan hallitus nyt tarttuu. Sari Huhtamaa. Joo, mitähän mä nyt tähän sanoisin. Tosiaan voisin tätä edellistä puhujaa kompata, että vaikeahan se on tosiaan miettiä, että minkälaista tarvetta meillä tulee 20 vuoden kuluttua olemaan. Mutta ehkä henkilökohtainen mielipide on se, että meidän kannattaa tarkastella sitä, että kannattaako meidän korkeakouluttaa ihmisiä yhtä paljon kuin tänä päivänä. Että mä ehkä lähtisin panostamaan siihen ammattikoulutukseen ja toisen asteen koulutukseen huomattavasti enemmän kuin korkeakouluihin. Kiitos. Ja pallo lensikin tuolta kaupunginjohtajalta ministeriltä koulutuspolitiikan suhteen. En halua esiintyä koulutuspolitiikan asiantuntijana, mutta havaitsen kyllä joka paikassa sen, että semmoista hoksottimien käyttöä pitäisi edistää. Eli se, että pystytään ratkaisemaan pieniä ja suuria ongelmia. Ja sehän voi alkaa jo vaikka tarhassa ja ala-asteella, että ihmisiä kannustetaan miettimään, miten he voivat omassa ympäristössään toimia fiksusti ja yhdistää oman etunsa sen pienen tai suuren yhteisön etuun. Niin mä luulen, että siitä syntyy semmoista sosiaalista osaamista, jota tarvitaan vuonna 2030, oli ammatti mikä tahansa. Kiitos. Ja nyt sitten varmaan tulee terävä visio Vaasan ammattikorkeakoulun rehtori Tauno Kekäle. Vision terävyydestä en tiedä, mutta jotenkin tuntuu siltä, että tulevaisuudessa erityisesti ehkä jo tänäänkin kaikkien pitäisi lähteä ulos ja etsiä asiakas ja kuunnella sitä ja kysyä siltä, mistä se maksaisi kaikki rahat, mitä sillä on. Ja tätä me ei kyllä opeteta tarpeeksi. Me opetaan kaikki lukemiset, laskemiset ja laulamiset, mutta ei tätä asiakkaaseen menemistä ja asiakkaiden kanssa kommunikointia. Ja Uusitalo kertoo, mitä yritykset nyt todella haluavat koulutuspolitiikalta sitten. Mun näkökulma otetaan ensimmäinen se, että kyllä meidän hyvinvointi perustuu siihen, että me saamme vientituloja. Kansantalous saa vientituloja. Sieltähän se meidän hyvinvointi tulee. Ei siitä, että me myydään palveluja keskenämme toisillemme. Kyllä se on niin kuin kaikista tärkein. Ja se tarkoittaa sitä, että vientiteollisuuden tarpeet täytyy ottaa huomioon voimakkaasti ja nimenomaan mitä näissä yrityksissä tapahtuu on se, että koulutuksen taso kasvaa koko ajan. Me tulemme palkkaamaan koko ajan korkeammin koulutettuja henkilöitä ja tohtoreita palveluksemme, sillä ne työt tulevat säilymään täällä näin. Tässä oli viittaus siihen, että suuret yritykset ovat riski. Kyllä, mutta jos ajatellaan tämmöistä yritystä, mitä minä edustan, niin meillä on suurissa yrityksissä pieniä yrityksiä, jotka ovat globaaleja toimijoita, joiden suuruus on muutaman 100 henkilön tai alle 1000 henkilön työyhteisöjä. Ne kyllä selviävät kuin sitten sellaiset isot yritykset, joissa saman bisneksen ympärillä on 10 000 ihmisiä. Se riski on huomattavasti suurempi. Vesalainen. Yliopiston toimijana en voinut välttyä tässä vuosien kuluessa siltä, että koulutuspolitiikka, joka on jäykkää ja keskijohtosta keskitettyä, ei anna yliopistolle esimerkiksi mahdollisuutta kouluttaa ihmisiä tarpeen mukaan. Myös Vaasan ympäristössä
meidän yritykset ja ympäristö tässä teollisuudessa, lajissa ja energiasektorissa jatkuvasti pyytää meiltä erityyppistä reagointia, nopeatakin sellaista, samaten myöskin ammattikorkeakoululta, mutta meillä ei oikeastaan mahdollisuuksia tehdä sitä, koska kiintiöt on kiintiöitä. Hyvä, kiitos. Ja viimeinen kierros täältä Vesalaisesta tuonne päin. Eli tiivistäkää nyt tämä koko keskustelu siihen, eli että mitkä ovat ne pari tärkeintä Stubbilasta sanottua pointtia siinä tulevaisuusselonteossa, jotka tähän yritysten toimintaympäristöön ja tulevaisuuteen siihen, että pitäisi sisällyttää. Vesalainen aloittaa. Kyllä varmaan tämä globaali muutos, siis tämä kysymys siitä, että tuleeko jatkumaan tämä alhaisen kustannustason maiden tilanne vai lähteekö tilanne kääntymään toiseen suuntaan, sitä pitäisi nähdä vähän pidemmällä tähtäimellä, eikä vaan nähdä niin lyhyesti, että nyt juuri tällä hetkellä kustannusetu on meitä vastaan selvästi. No mä itse olen puhunut tästä verkottumisesta ja muut on puhunut myöskin verkottumisesta, ja tässä heittäisin pallon oikeastaan jossakin määrin suurteollisuuden suuntaan, koska myöskin sieltä suunnasta nähdään, että verkottunut toimintamalli on hyvä, tämmöinen autonomiset yksiköt on hyvä, niin kuin Uusitalo äsken totesi, mutta toisaalta taas sitten suurteollisuuden yrityksillä on erinomaisen voimakas tämmöinen markkinaehtoisen toiminnan toimintalogiikka vanhastaan olemassa, ja tästä pitäisi päästä eroon. Hyvä, ja suurteollisuus, mitä odottaa? Otetaan tuonne näkökulma 2030, niin kyllä mun mielestä se jos yhteen asian kiteyttää, niin osaaminen. Se on se ankkuri, millä voidaan niin kuin vaan pitää teollisuus- ja yritystoimintaa vauhdissa ja sitten kehittää sitä. Osaaminen on kaiken perusta. Hyvä, kiitos. Tauno Kekäli. Joo, maailmalla on aina joku, joka haluaa jotakin ja haluaa maksaa siitä. Ja jos me tarvitaan oman hyvinvoimin ylläpitämiseksi rahaa, niin ne ihmiset täytyy sitten löytää. Niitä täytyy lähteä etsimään. Ministeri Heidi Hautala. Me tartun tuohon kaupunginjohtajan mainitsemaan tiedonhallintaan. Mä luulen, että tämä on äärimmäisen olennaista, ja se liittyy minusta paljon siihen, että nyt myöskin julkiset toimijat ja hallitukset on tullut siihen tulokseen, että pitää avata erilaisia tietokantoja. Nyt mä en tietenkään tarkoita mitään yksityisyyden suojaan puuttumista, vaan se, että tiedon pitää olla niin kuin käytettävissä, se on iso resurssi. Ja se ei mielestäni myöskään niin kuin vähene sitä jakamalla, että liikesalaisuudet on erikseen. Että tämä tiedonhallinta yhteydessä johtamiseen, me ei ole oikeastaan puhuttu johtamisesta ollenkaan, niin me luulen, että johtaminen tarvitsee myöskin hoksottimia, monimuotoisuutta, tämmöistä niin kuin kaavoista irrottautumista. Että tämä tiedonhallintajohtaminen. Sitten toinen se, että musta suomalaisten yritysten kannattaa kaikilla tasoilla niin satsata tähän vastuullisuuteen eri muodoissaan. Se on musta kasvava trendi, se on minusta hyvä trendi, sellaista maailmaa minä haluaisin olla rakentamassa yritysten kanssa. Hyvä, kiitoksia Sari Huhtamaa. Mä uskon, että yritykselle tulee olemaan todella tärkeässä osassa jatkuva uudistuminen. Että ei tosiaan luoteta siihen, että näin on aina tehty ja tämä on hyvä malli, vaan jatkuvasti katsellaan ympärilleen ja keksitään niitä uusia toimintamalleja ja haetaan niitä. Kiitos, ja Tomas Häyry päättää tämän. Kiitoksia. Mä näen, että pitää hyödyntää ne mahdollisuudet, jotka maailma meille antaa. Jos maailmalta tulee rikkidirektiivi, niin sitä ei pidä nähdä haasteena, vaan mahdollisuutena, ja niinhän täällä Vaasassa on nähty. Me ruvetaan sitten myymään koneita ja rikkipesureita ja muuta, jotka vastaa niihin haasteisiin. Ja siinä on ihan uusia bisnismahdollisuuksia. Sitten se toinen asia, nyt puhutaan valtion näkökulmasta. Nähdäkseni se osaavan työvoiman saanti, mitä Heikki Uusitalo nosti esiin, se on ehdoton. Ja silloin pitäisi yhdistää koulutuspolitiikkaa, elinkeinopolitiikkaa. Kiitoksia tästä. Tässä oli miten mä sanoisin, tätä muotisanaa, joka meillä on toimituksessa kielletty, eli haasteellinen sanan käyttö, niin tämä oli aika haasteellinen homma, paljon alustajia ja isot teemat, mutta toivottavasti tästä saimme muutaman lauseen siihen selontekoon, että sehän on jo hyvä saavutus. Kiitoksia panelisteille, olitte hyviä ja napakoita. Se oli loistava kolumni. Siitä on palautetta. Kiitoksia tosiaan panelisteille. Tässä välissä ihan lyhyesti maininta keinoista osallistua tähän tilaisuuteen. Tietysti kaikki, ketkä paikalla on, mutta myös Twitterin kautta
seinä näkyy tuolla nurkassa, eli siellä hyvää aktiivisuutta onkin. Olisiko jopa kaikista tilaisuuksista aktiivisinta keskustelua, niin jatkakaa sitä, kenellä siinä mahdollisuus on. 2030.fi on tulevaisuusselonteon nettisivu, sieltä löytyy lisää tietoa ja myöskin tämän tilaisuuden videotallenne myöhemmin. Maailma muuttuu, suomalaiset yritykset muuttuu, toimintaympäristö muuttuu. Yksi asia muutoksessa ainakin varmaa on se, että me kaikki, myöskin tässä paikalla olijat, ikäännymme. Osa ehkä 2030 ei ole enää työelämässä, osa on ehkä sen loppupuolella. Mutta seuraavaksi pyytäisin lavalle henkilöitä, jotka varmasti ovat työelämän ja työikäisyyden priimavaiheessa 2030, eli Vaasan Lyseon lukion opiskelijat, jotka ovat valmistelleet omia tulevaisuuden kuviaan ja kertovat meille niistä nyt. Eli tervetuloa Jaakko Aho, Matias Koivusalo, Jenna Lehto ja Jimi Riihiluoma. Tulevaisuus tulee tuomaan uusia haasteita ja mahdollisuuksia suomalaisille yrityksille. Eikö kuulu ollenkaan? Tulevaisuus tulee tuomaan uusia haasteita ja mahdollisuuksia suomalaisille yrityksille. Suurimpia haasteita tulevat olemaan varmasti ilmastonmuutos, puhtaan veden riittävyys ja ruoansaanti. Kehittyvä teknologia tuo kuitenkin täysin uudenlaisia mahdollisuuksia. Suomalaisten vahvuudet ovat aina olleet osaamisessa ja erikoistumisessa. Uskon näiden asioiden olevan tulevaisuudessakin tärkeitä suomalaisille yrityksille. Meidän pitää keskittyä erikoisosaamista vaativiin hyödykkeisiin eikä yrittää kilpailla aasialaisten halpavalmistajien kanssa. Suomalaista osaamista voisi käyttää esimerkiksi energiateollisuudessa. Nykyiset fossiiliset polttoaineet eivät riitä loputtomiin ja niiden käyttäminen on ilmastolle pahasta. Tällä hetkellä uusiutuvan energian käyttö on tehotonta eikä kaikkia hyötyä osata ottaa irti. Tulevaisuudessa tuuli, aurinko, vesi ja aaltovoima voivat olla suomalaisten yritysten tärkeimpiä vientituotteita. Tällaisten tuotteiden myynti olisi niin eettistä ja samalla osallistumista yhteisten asioiden hoitoon. Toinen tulevaisuuden vientituote voisi olla edulliset vedenpuhdistusratkaisut kehitysmaihin. Puhdasta vettä ei tälläkään hetkellä riitä kaikille ja tulevaisuudessa sitä on vieläkin vähemmän. Tällaiset tuotteet olisivat yleishyödyllisiä ja eettisiä, kunhan ne todellakin olisivat edullisia, eikä niillä riistettäisi hätää kärsivien viimeisiä rahoja. Tällaisten ekologisten hyödykkeiden lisäksi suomalaisia vientituotteita voisivat olla myös erilaiset aineettomat asiat, kuten suomalainen koulutus. Raaka-ainevähyydestä kärsivässä maailmassa ei ole enää ehkä mahdollista myydä pelkästään kulutus- ja yleisyystuotteita, vaan palveluiden merkitys nousee tärkeäksi niiden rinnalla. Suomalaisille yrityksille tulevaisuudessa on kuitenkin tärkeintä jo olemassa olevat asiat: korkea koulutus, muutoskykyisyys ja suomalainen yrittäjäisyys. Yritykset ovat tähänkin asti menestyneet näillä eväillä, joten varmasti myös tulevaisuudessa samat asiat riittävät hyvin. Haasteisiin pitää kuitenkin tarttua ja voittaa ne, eikä vain seurata sivussa. Suomalaisten yritysten pitäisikin kehittää itsestään ekologinen, vastuunottava ja eettinen kuva. Tähän meillä on mahdollisuus jo nyt. Yleisen arvion mukaan käytämme viimeistä puolikasta maailmamme öljystä. Tästä syystä öljy onkin liian arvokasta poltettavaksi. Kuitenkin käytämme 70% tuottamastamme öljystä itsemme tai hyödykkeittämme kuljettamiseen, vaikka voisimme valmistaa öljystä muita hyödykkeitä. Ongelmaan on kuitenkin ratkaisu. Erilaiset biopolttoaineet, sähköautot sekä logistiikan tehostaminen yritysten sisällä, mutta myös yritysten välillä pienentäisivät merkittävästi öljyn tarvetta energiantuotantomuotona. Sähköautojen kehittyessä on kuitenkin hyvä pohtia, miten muutos autojen sähköistymisessä vaikuttaa energian kulutukseen. Toisin sanoen on pohdittava, mistä sähkömme tulee. Euroopan unionin alueella vuonna 2008 tuotetusta sähköstä 29% tuotettiin hiilivoimalla ja 22% maakaasulla
jotka ovat molemmat uusiutumattomia luonnonvaroja. Toisaalta 52% sähköstä kuluu teollisuudessa eli yritysten käyttämänä. Mielestäni kestävää kehitystä pitäisi kiihdyttää runsaasti nykypäivästä. Itse olisinkin valmis maksamaan muutaman kolikon enemmän laadukkaasta tuotteesta, joka on valmistettu vain uusiutuvia energiamuotoja käyttäen, tai tuotteesta, joka on valmistettu maalämmöllä lämpimässä tehtaassa. Ongelmaksi kuitenkin muodostuu se, miten minä tai kuka tahansa muu kuluttaja tietää, mitä tuotteen takana on. Tämän ongelman ratkaisisi jokin riippumaton sertifikaatti, ikään kuin brändi, joka todistaisi tuotteen ja yrittäjän edistävän kestävää kehitystä ja käyttävän puhtaita energiamuotoja. Näin me kuluttajatkin voisimme valinnoillamme laajemmin vaikuttaa yhteisen maapallomme tulevaisuuteen. Nykyajan yrityksien ongelmiin ja haasteisiin kuuluu esimerkiksi menestyksekkään liikeidean keksiminen ja kilpailusta selviytyminen. Nykyään on kuitenkin myös uudempia ongelmia, kuten luonnonvarojen runsaasta kulutuksesta koitunut tuotteiden valmistusmateriaalien väheneminen ja nykyteknologialle sopivien energialähteiden hupeneminen. Vähenemisen myötä ne myös kallistuvat ja yrityksille ja kuluttajille se tietenkin on huono asia. Ympäristökin kärsii nykyisestä koulutuksesta. Uusiutumattomien energiavarojen loppuminen on yritysten kannalta vakava asia. Tärkeää olisi koettaa luoda uusia energialähteitä ja kehittää niistä vielä tehokkaampia. Uusiutuvia energialähteitä tulisi lisätä huomattavasti, kuten aurinkoenergiaa ja tuulivoimaa. Niitä riittää käytännössä loputtomiin, vaikka ehkä vielä tällä hetkellä niitä ei ole saatu kehitettyä tarpeeksi tehokkaiksi nykytarpeita varten. Turha luonnonvarojen haaskaaminen olisi hyvä jokaisen yrityksen minimoida mahdollisimman vähäiseksi. Usein tuotteita myös jää myymättä muun muassa sesonkien takia. Se tuntuu hieman työn ja materiaalien haaskaukselta. Helppoa olisi, jos yrityksillä olisi myös paremmat mahdollisuudet materiaalien, kuten metallien uusiokäyttöön. Uusiutumattomat luonnonvarat eivät kestä ikuisesti. Niitä korvaavia materiaaleja olisi hyvä keksiä. Tulevaisuudessa yritysten ja itse yrittäjien merkitys maailmalla kasvaa varmasti. Maailman ongelmiin, kuten ilmastonmuutokseen ja köyhyyteen, haetaan jatkuvasti ratkaisuja, mikä tarjoaa niin nykypäivänä kuin tulevaisuudessakin yritykselle mahdollisuuden olla avainasemassa maailman parantamisessa. Maailmanlaajuisista ongelmista, muun muassa ilmaston lämpeneminen, on suurilta osin yritysten ratkaistavissa. Tuotteiden valmistaminen uusiutuvia energiavaroja hyödyntäen ja muutenkin valmistusprosessissa syntyvien päästöjen karsiminen hidastaisi ilmastonmuutosta. Nämä asiat voisivat toimia myös yritysten kannalta myyntivaltteina. Tulevaisuuden tiedostavassa kulutusyhteiskunnassa kuluttajien arvot painottavat entistä enemmän ympäristöystävällisyyttä. Myös ratkaisu kolmannen maailman köyhyysongelmaan on yritysten käsissä. Monien yritysten siirrettyä tuotantonsa halpojen tuotantokustannusten maihin tulisi niiden pyrkiä parantamaan näissä maissa työskentelevien ihmisten työoloja ja palkkoja. Globaali oikeudenmukaisuus olisi varmasti myös suuri myyntivaltti yritykselle tulevaisuuden markkinoilla. Tulevaisuudessa yrityksillä on kaikki edellytykset toimia yhtenä tekijänä monien maailman ongelmien ratkaisussa kansallisvaltioiden ja kansalaisjärjestöjen lisäksi. Kiitoksia Vaasan Ysön lukion opiskelijat. Tässä saatiin varsin hyviä ajatuksia tulevasta ja terveisiä yrityksille tulevaisuuden toimintaan. Mennään reippaasti eteenpäin, eli lähestymme sitä hetkeä, kun te kaikki pääsette antamaan oman näkemyksenne ja ajatuksenne tulevaisuudesta ja suomalaisista yrityksistä tulevaisuudessa. Tähän työhön teidät johdattelee Risto Säntti ja Niina Koivunen Vaasan yliopistosta. Tervetuloa.
Joo, siinä onkin jo tämä työryhmä, eli tämä yritysten uudistuminen teemaryhmä on pohtinut kattavasti näitä kysymyksiä, ja näistä me esitellään tässä Niinan puheenvuorossa tiivistelmä, mitä sieltä voisi nostaa esille. Mutta ensin johdantona tai tämmöinen niin kuin ajatusten avartamiseksi näkökulma. Me nähtiin tuossa aluksi uutisfilmi vuodelta 1994, ja siinä niin kuin on projisoitu tulevaisuus ja menneisyys niin kuin samalla aikajänteellä, mutta on paljon syytä olettaa, että tulevaisuus tulee olemaan nopeampaa, siis muutokset tulevaisuudessa tulee olemaan nopeampia, eli me voitaisiin niin kuin ottaa joku muu ajankohta tähän verrokkiajaksi, ja se voisi olla esimerkiksi, me voidaan ottaa kertoin 1 tai 1,5 tai 2, ja tuossa nyt on esitetty vaikka vuotta 1976, joka on kaksinkertaisen ajan päässä. Se voi olla ihan yhtä hyvä aika lähteä niin kuin miettimään, mitä siinä ajassa tähän ja tästä sitten taas vuoteen 2030 on tapahtunut. No, näitä teemoja on sivuttu jo, näitä paria, mitä tässä seuraavissa kalvoissa tulee esille. Eli näitä isoja globaaleja muutoksia, joita on tapahtunut tässä viimeisten 2 vuosikymmenen aikana, on tietysti tämä internetin ja kommunikaation mobiliteetin muutos. Ja tämäkin muutos kiihtyi tuossa 70-luvulta lähtien. Tässä on kuva tästä internetteknologian ja sosiaalisen median tulosta. Ja tässä nyt on ehkä semmoinen riski harhaan, että muutos on loppunut, mutta toisaalta niin voisi ajatella, että sosiaalinen media ja tämän teknologian käyttö tulee muuttamaan maailmaa vielä enemmän tulevaisuudessa, kun se on muuttanut tätä ennen. Eli tämä on niin kuin paljolti, mitä me tehdään, on kiinni meidän ajatusmalleista. Me ollaan tässäkin asiassa niin kuin vanhojen ajatusmallien vankeja. Kun me pystytään astumaan niistä ulos, niin me tullaan tekemään asioita todennäköisesti eri tavalla. Et vaikka tuossa äskeisessä keskustelussa mietittiin, että kuka haluaa siellä verkossa kohdata, mutta kyllä me siellä halutaan kohdata sitten, kun verkkokohtaamiset tulee muistuttamaan ihan reaalimaailman kohtaamisia. Tässä me ollaan ihan kohta. No toinen iso toimintaympäristön muutos on tämä jo mainittu Kiinan talouden kasvu. Ja nämä nyt on tämmöisiä muutamia lähtökohtia, joihin en sen enempää pysähdy, mutta on mahdotonta ennustaa, mitä tapahtuu, mutta me voidaan pohtia, minkälaisia trendejä tässä meidän toimintaympäristössä on havaittavissa. Ja tässä on muutamia tämmöisiä ylätason trendejä. Siellä on väestönmuutokset, luonto- ja elinympäristö ja yhteiskunnalliset muutokset. En käytettävästä ajasta johtuen lähde lukemaan näitä lävitse, mutta niin kuin viittaan näihin ja ehdotan, että työryhmät miettii näitä. Mutta näiden trendien yhteen kietoutuminen ja niiden systeemiset yhteisvaikutukset aiheuttaa vielä enemmän, ja niitä on myös vaikeampi hahmottaa, mutta ne saattaa tuottaa nopeampia muutoksia. Ja sitten tietysti, kun täällä on niin kuin tämä poliittinen näkökulma välttämätöntä ottaa yritystenkin näkökulmasta huomioon, niin poliittinen reagointi kriiseihin, että vaikka tämä luonnon ja elinympäristön kriisit, niin me voidaan niin kuin jo arvioida hyvin vahvasti tai arvella, että poliittinen reagointi kriiseihin tulee olemaan liian hidasta, että esimerkiksi luonto- ja elinympäristökriiseihin, ja nämä ongelmat tulevat kärjistymään, että tässä on niin kuin aika vahvasti niin kuin perusteita saava ennuste. No, sitten tämmöisen Seven Shocks and Finland-selvityksen ja kaikki nämä taustat, näissä on hyvin mielenkiintoisia niin taustamateriaalia, johon kehotan kyllä tutustumaan, jos asia kiinnostaa. Tässä on niin kuin muutamia aika itsestäänselviä ja joitain ehkä vähän vähemmän itsestäänselviä. Nokia jättää Suomen, so what, se on niin kuin, sitä mietitään, se on niin kuin iso juttu, mutta onko se yllätys, tai sitä yllätystä on pohdittu. Mutta sitten, tai internet romahtaa, no sehän olisi totaalikatastrofi, koska pankkitoiminta romahtaisi silloin. No sitten tulvat ja kuivuus aiheuttaa merkittävää tuhoa Euroopassa. No eihän se ole edes yllätys enää. Se on niin kuin totta Pohjanmaalla tai se on Etelä-Euroopassa tulossa jo. No sitten mielenkiintoinen on tietysti tämän energian hinnan raju putoaminen, joka tietysti tuntuisi niin kuin
taivaan lahjalta, mutta ei se ole sitä, vaan kyse on kuitenkin niin kuin talouden syvärakenteisiin ja globaaliin geopolitiikkaan vaikuttavasta rajusta murroksesta. Ja nämä nyt on yllätyksiä, muitakin yllätyksiä voi olla, mutta nyt Niina, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli tuossa Risto puhui tällaisista laajemmista muutostrendeistä, yhteiskunnallisista, poliittisista muutostrendeistä, mutta se mikä meillä on tänään täällä aiheena on nimenomaan miettiä, että mitä tulevaisuus tarkoittaisi yritysten kannalta, yritysten uudistumisen kannalta. Ja sitä varten tämä työryhmä, joka tätä teemaa on vetänyt tässä selonteossa, niin on muodostanut 3 tämmöistä mahdollista muutostrendiä tai tällaista mahdollista teemaa, ei ehkä skenaariota, mutta tällaista mahdollista tulevaisuuden kuvaa, mitä saattaisi olla tapahtumassa. Tässä on 3 tällaista teemaa mietittynä, todellakin fleksitalous, mikroyritykset ja mikrovaltiot. Ja nämä todennäköisesti tulee toteutumaan sillä tavalla, että saattavat liittyä toisiinsa, eivät siis tule tällä tavalla yksinäisinä ja irrallisina toisistaan, vaan todennäköisesti kietoutuvat monella tavalla toisiinsa. Mä kerron näistä vähän lisää jokaisesta. Eli fleksitalous ihan nimensä mukaisesti voi tarkoittaa hyvin monenlaisia asioita, mutta se tarkoittaa ehkä laajasti sitä, että tällainen paikan käsite ja sitten tällainen yritysten ehkä rakenne muuttuu sillä tavalla ja yhteistoiminnan muodotkin muuttuvat. Verkostoista jo tuossa paneelissa puhuttiinkin paljon ja tästä kommunikaatioteknologian kehittymisestä ja tämä kaikki tarkoittaa sitä, että maailma tavallaan pienenee ja nopeutuu. Kaikkien pitäisi olla online ja töissä vähän niin kuin koko ajan. Sehän on tietyllä tavalla ihan hyvä asia, tietyllä tavalla aivan kauhea kauhukuva. Mutta tällainen fleksitalous tarkoittaa siis sitä, että yritykset toimii sillä tavalla, että ne ottaa sen osaamisen sieltä, mistä sen parhaiten saa, paras osaaminen, mistä sen kustannustehokkaasti saa. Ja tämä liittyy siis tähän tuotantoon, kehitykseen, logistiikkaan ja markkinointiin. Eli ei olla enää tiettyyn paikkaan niin sidonnaisia. Yritysten ei myöskään tarvitse enää omistaa ihan kaikkia osaamisalueitaan. Tämähän on nykypäivä jo ihan tälläkin hetkellä. Organisaatio voidaan rakentaa projektinomaisesti johonkin tiettyyn tarkoitukseen, eli sellainen ketteryys ja muokkautumiskyky muuttuu myöskin. No, tällaisesta fleksitaloudesta voisi olla esimerkkinä esimerkiksi hammaslääkärin toiminta, eli jos vaikka Yhdysvallassa potilas käy hammaslääkärillä ja hänelle täytyy tehdä tietynlaisia toimenpiteitä, se hammaslääkäri voi siellä Yhdysvalloissa ottaa röntgenkuvat tästä potilaasta, ne lähetetään sitten Intiaan, jossa nämä röntgenkuvat mallinnetaan. Sen jälkeen tämä mallinnus lähetetään Meksikoon, jossa sitten tällaisella 3D-teknologialla tämä malli tulostetaan ja sitten esimerkiksi jonkinnäköinen oikomiskoe sitten valmistetaan siellä Meksikossa, jonka jälkeen se lähetetään takaisin sinne Yhdysvaltoihin. Tällainen hyvin täsmäesimerkki tästä. Fleksitaloutta voisi olla myös tällainen elokuvan tekeminen crowdsourcingilla, josta nyt Suomessa on hyvä esimerkki tämä Iron Sky-elokuva. Siinä yhdistyy myös kivalla tavalla tällainen lahjatalous ja tämä yhteisöllisyys. Ihmiset haluavat, että minun osuuteni näkyy tässä elokuvassa ja tekijöitä on ympäri maailmaa internetin välityksellä. No, se fleksitaloudesta. Sitten mikroyritykset on tämä toinen mahdollinen teema tässä. Puhuttiin suuryritysten roolista tulevaisuudessa ja siitä, että miten se on tietyllä tavalla haavoittuvainen kuvio. Mikroyritykset taas tarkoittaa sitä, että yhä pienemmällä kombinaatiolla voidaan toimia yritysomaisesti ja ehkä tällä tavalla niin kuin täsmätoimintana siinä mielessä, että jos ajatellaan tätä paikallisuuden käsitettä, niin se on tietysti fyysinen sillä tavalla, tietynlaista toimintaa ja tietynlaista palvelutoimintaa voi olla nyt esimerkiksi täällä Vaasan alueella, mutta sitten myös tämä internet- ja digiverkosto muuttaa sitä paikallisuuden käsitettä sillä tavalla, että siellä internetissä voi toimia joku tietty yhteisö, jolloin tällainen pieni yritys, mikroyritys voi tarjota jonkinnäköistä tuotetta tai palvelua tälle tietylle täsmäyhteisölle.
Mikroyritystoiminta tarkoittaa myös sitä, että yhteiskunnan kaikki resurssit pitäisi saada paremmin käyttöön. Naisten roolista puhuttiinkin paneelissa äsken. Nuoret ihmiset, vanhat ihmiset, kaikki olisivat paremmin mukana tässä toiminnassa. Eli kaikin tavoin monimuotoistuminen yrittäjyydessä ja yritystoiminnassa. Yritysten elinkaaret voi myös lyhentyä. Ei tarvitse enää yritystä perustaessaan ajatella, että no, okei, että tätä hommaa mä teen nyt sit seuraavat 30 vuotta, vaan se voi olla lyhyemmänkin aikavälin projekti niin sanotusti. No, jos mikroyritykset oli aika sellainen konkreettinen aihe, johon varmaan monien on helppo tarttua, niin sitten nämä mikrovaltiot voi olla ehkä vähän haastavampi alue, mutta se on myös sellainen, jota tosiaan voi miettiä, jos ja kun käy sillä tavalla, että tällaisia erityistalousalueita olisikin tulevaisuudessa paljon enemmän. Eli voidaan ajatella, että olisi tällaisia mikrovaltioita, jopa kaupungit voisivat olla tällaisia itsenäisesti toimivia valtioita. Ja silloinhan se voisi yritysten kannalta tarkoittaa esimerkiksi sitä, että yritykset voisivat miettiä, että missä he haluavat sijaita, missä he haluavat toimia, että he voisivat harrastaa tällaista valtioshoppailua, joka voidaan tietysti ajatella olevan kielteistä, mutta siinä on tietysti yrityksen kannalta paljon myönteistä. No, tällaisella erityistalousalueella voi sitten olla esimerkiksi ihan omat valuuttaansa, digivaluutta on tulossa, erilaisia tällaisia vaihdannan menetelmiä on jo olemassa. Sitten tässä työryhmä on optimistisesti ajatellut, että tällaisilla erityistalousalueilla, mikrovaltioilla byrokratia jopa vähenee tai jopa katoaa kokonaan ja muutenkin tällainen säätely olisi pienempää eikä hidastaisi sitä toimintaa. Eli sekä yksilöt että yritykset voi miettiä että minkälaisessa mikrovaltiossa he haluavat toimia. Eli tällainen kansallisvaltion rooli tulisi tämän teeman mukaan pienenemään. No, tässä oli tällaiset 3 isoa teemaa, johon sitten ryhmätyössä voi kiinnittyä ja saatte kohta tarkempia ohjeita siitä, että millä tavalla tätä ryhmätyötä pitäisi tehdä. Mutta konkreettisesti esimerkiksi voitte miettiä tällaisia seuraavia 9 asioita, kun mietitte sitä, että mitä se yritysten uudistuminen tarkoittaa tulevaisuudessa. Eli voitte miettiä työn tekemistä, yritysten omistajuuteen liittyviä asioita, verkostoihin, yhteistyökuvioihin liittyviä asioita, yritystoiminnan ja yrittäjyyden erilaisia tällaisia muotoja, kasvuyrityksiä, pk-yrityksiä, lokaalisuuden merkitystä globaalissa maailmassa, yritysten koulutuksen ja tutkimuksen ja yrityksiä, koulutusta, tutkimusta tai innovaatiotoimintaa ja sitten johtamisen merkitystä. Eli nyt ilmeisesti on tulossa vielä vähän lisää ohjeita tähän ryhmätyöhön. Eiköhän antaa aplodit Niinalle ja Ristolle myös tästä alustuksesta. No niin, eli ennen kuin siirrytään ryhmätöihin, niin pari käytännön asiaa, eli tarkoitus on tehdä ryhmätöitä 11:10 asti, eli tuolla on 45 minuuttia. Sen jälkeen on varattu kahvitauko. Kahvit löytyy tästä käytävästä edestä, jos sen oli myös aamulla. Ja samalla käytävällä on piirroksia ja tulevaisuuskuvia, eli siellä on lukion opiskelijoiden, siellä on myös hieman nuorempien koululaisten, keskuskoulun oppilaiden tulevaisuuskuvia. Käykää katsomassa niitä sitten kahvitauolla, kun otatte kahvia, niin miltä tulevaisuus näyttää nuorten silmin. Mutta nyt itse ryhmätyöhön. Sanon vielä sen, että naisten ja miesten huoneita tässä, jos tarvitsee, niin edestä löytyy heti vasemmalta ja takaa löytyy noiden ovien takaa myöskin. Sitten pääsette itse pohtimaan ja antamaan ajatuksianne yritysten tulevaisuudesta. Eli jakannutaan ryhmiin. Teillä on kunkin pöydän keskellä on siinä numero, joka kertoo, että mikä teidän ryhmän numero on, mihin kuulutte. Ja kullakin ryhmällä on vetäjä kautta fasilitaattori, joka kertoo tarkemmin ryhmän ohjeistuksen ja tehtävän annon ja kertoo myöskin, että mihin tilaan siirrytte. Eli suurin osa porukasta siirtyy hyvin lähellä oleviin luokkiin, josta on varattu vähän rauhallisempaa tilaa keskustelua varten.
Voisiko kaikki fasilitaattorit nostaa käden vaikka ylös, niin porukka näkee, että he, ketkä siinä teitä lähellä olevat henkilöt ovat käsi ylhäällä, ne ovat teidän ryhmän vetäjiä ja kertovat ihan kohta, mihin te menette.